Moi, mä oon Marit Kallio ja työskentelen psykoterapeuttina sekä tietokirjailijana ja Hesarin blokkarina. Mä oon mukana helmikuussa Hullu nuoruus -tapahtumassa ja mun puheenvuoro käsittelee inhimillistä kohtaamista. Eli miten ymmärtää nuori inhimillisemmin, ylipäätään ymmärtää ja tavoittaa nuorta. Ja sehän liittyy aina paljon siihen, että miten me aikuiset ymmärretään itse itseämme ja oikeastaan myös nuorta itsessämme. Tervetuloa.